oon Hanna Väyrynen. Mä pidän Strictly-blogia Olivia-lehden alla. Tää tyylipäivä on tää ensimmäinen jakso. Ja tässä me käydään läpi lukijoiden tyylihaasteita. Tää idea lähti itse asiassa teiltä lukijoilta, koska mun sähköpostini alkoi täyttyä erinäisistä kysymyksistä, miten tiettyjä vaatekappaleita voisi toisen kanssa yhdistellä ja muita tämmöisiä arkipäivän ongelmia. Niin me todella ajateltiin, että tehdään tästä ihan oma konseptinsa. Tästä syntyy tyylipäivä ja nyt me lähdetään ratkomaan niitä teidän perusongelmia ja tyylihaasteita. Tänään mulla on haasteessa auttamassa mahtava Mimmi. Hei, mä oon tosiaan Mimmi ja mä kirjoitan Plus Mimmi-blogia. Ja Olivia tykkää myös musta. Kyllä. Ja ensimmäisessä jaksossa meillä on tänään Karita. Karita on mekkoihmisenä ehkä eksynyt tieltään eikä oikein löydä enää takaisin housuihin. Nyt me ruvetaan etsimään sopivia housuja. Housut on oikeastaan plussanaisille usein haaste ja sen takia mä oon nyt täällä, kun mä oon vähän enemmän perehtynyt tuohon plussamuotiin. Mahtavaa. Lähdetään katsomaan mitä löytyy. Lähdetään! Eli sulla on tosiaan se, että sä käytät mekkoja paljon. Kyllä. Niin yritetään nyt löytää niinku tietä takaisin housuihin. Kivat tämmöset sähkön siniset, tai siis melkein ainakin tämmöset oikein niinku sininen farkku. Ja tässähän on esimerkiksi tää, niin tämähän sopisi loistavasti tosiaan niiden sun sinisten farkkujen kanssa. Miten tää punainen? Vierastat sä sitä ihan täysin? No se on ehkä vähän haaste. Siis mä tiedän kyllä, että se niinku sopii mulle, mut sit just, että ehkä mulla on ollut nyt just se semmonen sininen kausi ja semmonen kuitenkin vähän neutraalempia, vaikka mä pidän väreistä, niin on ehkä ollut just ehkä sitä punaista ehkä niissä huiveista tai näin. Kyllä. Mut mikä ettei se on tää kaunis väri. Mitäs mieltä sä oot näistä? Aika hurjat just ton kanssa. Mä ajattelin kuule, että se taisi semmosen kivan jujut siihen. Et se ei oo pelkkä vaan niinku musta housu, vaan niinku tää nahka tuo sit siihen ihan oman elävyytensä. Otetaanko tää tästä mukaan? Tää voisi olla aika kiva kuule. Lähdetäänkö kokeilla? Katsotaan vielä jotkut kengät. Ota ne. Voidaan kyllä kokeilla katsoa, että miltä tuntuu. Siis otaks mä nää? Joo, kokeilla näitä. Voidaan kokeillakin näitä myöhemmin ja katsoa miltä tuntuu ja miltä se näyttää, mikä se ero on. Tai ehkä vielä muskut tommonen. Tuodaan käsikorui tähän esiin. Joo. Niitä, se on hyvän näköinen. Joo. Pitäisikö meidän kokeilla vielä se punainen huulipuna ton kanssa? Kokeilla. Ja nyt me ollaan valmiit Karitan vaatehaasteen kanssa. Vaatekaapista löytyy niin paljon mekkoja ja hameita, niin Karita halusi löytää tiensä takaisin housuihin. Niin me lähdettiin sitten tosiaan korostamaan näitä Karitan upeita jalkoja aika tyköistävillä nahkahousuilla. Se tuo tosi kauniisti nämä jalat esiin. Me jatkettiin vielä sitä jalan linjaa, että laitettiin tämmönen niinku mustat nilkkurit vielä siihen, niin se jalka jatkuu pitkänä. Nämä nahkahousut on mulle kyllä ihan uusi tuttavuus, että en olisi kuvitellutkaan, että mä sellaisia laittaisin päälle. Niin sillä lailla niin tosi kiva, että antaa niin vähän inspiraatiota ja todellakin jotain uutta. Ja sitten kun sulta löytyy kuulemma kaupasta vielä paljon tuommoista puseroa ja tuommoista vähän väljempää pusakkaa, niin se on kiva sitten kokonaisuuteen tosiaan tasapainottaa niitä, että on vähän tiukempia alaosaa ja väljempää yläosaa. Kun sulta löytyy sitten omasta takaa näitä kaikennäköisiä niin puseroita ja muita, niin tämmöiset nahkahousut niin on aika kiva elementti sitten lisätä siihen muuten aika neutraaliin vaatekaapin puseroihin ja näihin. Mitkä sun fiilikset on niin tästä, mitä sulle jäi, millainen fiilis sulla on koko asusta ja tuliko sulle semmosia paljonkin jotain aha-elämyksiä, mitä saattaisi viedä kotiin ja sitten ensi kerralla, kun tosiaan lähdet ostoksille, niin mitä sä pidät silmällä? No siis ensinnäkin nämä vaatteethan on ihan supermukavat. Se on ehkä kans semmoinen aha-elämys, että okei, että nahkahousut niinku istuu ja tuntuu hyviltä. Tässä vaan niinku rohkeasti uskaltaa mennä sinne ja niinku haalii vaan kaikkia niitä vaatteita ja mennä sinne sovituskoppiin. Ja toisaalta niin nyt on tullut vähän semmoista teiltäkin paljon vinkkejä just siihen, että mikä oikeasti sopii, mikä näyttää hyvältä. Että pitäisi vaan, että voi olla kans ihan lyhyempi teepaita, että sekin näyttää hyvältä, kun on hyvin istuvat housut. Se oli tosi makea, mitä kokeiltiin sulle se Galaxy Printillinen teepaita. Just se, että monesti plussakokoiset haalii niitä tunikoita ja just mekkoja ja tämmöistä. Se on mulla se kauhu kanssa, että on semmoinen tantta tai semmoinen teltta, niin rohkeammin vaan pitäisi vähän tiukempaa ja silleen, että se kuitenkin peittää strategiset alueet. Kyllä. Niinpä. Joo. Sillä, että on mukava olo, mutta kuitenkin, että et piilota itseäsi minnekään, vaan nimenomaan korostat niitä sun hyviä puolia.
Todella hyvä. Ihanaa, tosi hyvältä näyttää. Kiitos teille. Ihanaa, että pidit. Joo, kiitos Kiitos. Tuli. Ja ihanaa, että Mimmikin oli tässä mukana. Oli, kiitos nimenomaan Mimmille. Hirveästi oli ihanaa, että sä pääsit. Kiitos tästä. Kiitos teille. Ja, kiitos.